Terve. Täällä sitä edelleen ollaan. Astia studiolla. Antakaapas, kun minä kerron. Kuten edellisessä episodissa kävi ilmi, niin jäin hengailemaan tänne studiolle eräveden session loppuun, ja sen jälkeen tehtiin vielä Anssin kanssa omia proggiksia. Olin jo suunnittelemassa kotiin lähtöä, mutta sitten suunnitelmat yllättäen muuttuikin. Kitaristi tuttu vuosien takaa Simo Helkala laittoi viestiä, että heille iski akuutti komppipula, ja tälle sessioluudalle paukahti pikainen hääkeikkatuuraus Kouvolaan. Tässä kohtaa ei ole mitään pointtia matkustaa himaan pyörähtämään nopeasti, vaan jään tänne studiolle ekstra päiväksi ja lähden keikalle suoraan täältä. Anssilla alkoi nyt kesän loma, ja tuo isäntäpari on huomenna lähdössä lomaan matkalle, mutta ehdottivat, että punkkari voi kyllä silti majoittua studiolla vielä yhden ekstra yön. Ihania. Mutta pari setilistä tuli valssia, tangoa, poppia, funkkia, motownia ynnä muuta opeteltavaksi, joten tämä poika lähtee blokkailemaan biisejä. Good night. Voitahan pärjää. Hehulei! Sinne hyönyt läks lomalaiset reissuun, ja minä olen yksin täällä. Minä olen yksin täällä. Nyt sä oot taas pellely riittää. Hommiin. Valssi soi. Siinä olisi nyt vajaat 30 biisiä lapuilla. Noilla ajo-ohjeilla pitäisi keikka sitten selvitä. Tää on ollut pitkä ja aika vauhdikas päivä, joten ei kun uinumaan. Yön hyvyyttä. Hehulei. Kertailin tässä biisejä lähtöä odotellessa. Eilen unohtui mainita, että noissa kupongeissa on vielä tyhjiä kohtia, koska ei mulla ole mitään käsitystä esimerkiksi ABBA-potpurin sovituksesta, joten se katsotaan sitten kimpassa. Matka jatkuu tästä kohta Steissille ja Kouvolaan, missä on tänään huomisen keikan treenit. Ihan skutsissa. Nyt ollaan ihan. Simo Helkola, mihinkä me oikein ollaan menossa? Me ollaan menossa Marttilan Tinki-nimiseen juhlapaikkaan ja mennään vähän reenaamaan huomista hää keikkaa. Ai ai. Kovaa settiä tulos. Epäilemättä. Treenit onkin keikkamiestä. Siinä on setti. Tilatut sudit. Työpiste kondeksessa, kun reenit käynti. Niin. Ykkösmaali toi ja kakkosmaali. Joo.
Orkesteri esittää. Simo, Simo. Moi. Ja Katja. Tommi. Ja Tommi. Ja tuolla on tiikerin tontti. Ja inhearia tarvitaan tälläkin keikalla, nimittäin virveli temppinä. Pieni tauko tässä väliin ja hyvin menee. Biisit asettuu kohilleen ihan tuosta vaan. Kaikkia biisejä ei ole soitettu kokonaan. Oi, oi. Treenit on ohi ja muusikot on ulkoruokinnasta. Toimii. Kotimajoitus on kiva majoitus. Hyvää yötä. Huomenta Valkealasta. Se on keikkapäivä. Valmiina toimintaan. Ja Simolta lainattu keikkakravatti. Enää kiehnää siinä, eläin. Rakas kissaeläin, voisitteko nousta sitä? Minä tarviin sinne nuotit tuonne keikalle. Ai ei. Ymmärrän. Voi. Jostain näitä jäätelöitä vaan aina ilmaantuu. Setti on valmiudessa. Kohta vetoja. Kuten häissä usein, niin aikataulu on hieman myöhässä, mutta kohta lähdetään. Pitäisikö kohta ruveta vetämään? Niin minustakin. Se on vetoja. Thank you.
Tauko. Kuulemma 10 minuutin päästä aloitetaan. Kasetti lähtee. Meni hienosti. Nyt vaan kamojen pakkaus ja poistuminen. Hei, kiitos jengi. Kiitos. Oli älti kiva. Mahtavaa. Ja meni yllättävän hyvin. Keikka ja meikäläisen vähän pitkäksi venähtänyt reissu on nyt ohi. Ja tämä video päättyy nyt tänne hääpaikan liepeelle. Jonnekin helvetin metsän keskelle. Hey, hey.